Jarkko Rönnholm ja Vatajankoskella tarjotaan erilaisia energiakumppanuuspalveluita ja ratkaisuja. Ihan lämmitysratkaisuiden kehittämisestä, energian säästämisestä, kaukolämpökohteissa tehdään tarvittaessa toimenpiteet siitä, että taloyhtiöt saa maksaa pienempää lämmityslaskua. Ja sen myötä niin taloyhtiöt ja kiinteistöt ja niiden omistajat ja hallitsijat on niin mun asiakaskuntaa. Duunin kuuluu uusia asiakkaiden kontaktoiminen, vanhojen asiakkaiden ylläpitäminen, sitten tietysti erilainen seuranta. Palavereita on aika paljon tavataan uusia asiakkaita. Myyntimateriaalia tuotetaan koko ajan enemmän ja enemmän, saadaan lisää referenssikohteita, saadaan koko ajan uusia tuloksia, niin sen myötä sitä matskua oli mielettömästi. Ja tavallaan siihen materiaalihallintaan, niin Salesframe tuli meille äärettömän hyvään kohtaan, että me pystytään toimittamaan se meidän presentaatio ilman mitä liitetiedostoja. Ja mä oon itse tykännyt siitä, että mä pystyn personoimaan sen presentaatio jokaiselle asiakkaalle, jos mä haluan. Tai sitten mä pystyn pistämään sitä meidän valmiiksi rakennettua sen Salesframen kautta. Ja oikeastaan se kaikkein tärkein juttu, mikä Salesframes on kiva, että vanhaan aikaan, kun lähetit liitetiedostona jonkun PDF-failin, niin ei mitään tietoa, että avaa sitä kukaan. Ja nyt joka kerta, kun Salesframe avataan, niin sieltä näkee, että monta kertaa liite on kellekin avattu ja kuinka monta kertaa katsottu, mitkä sivut siellä herättää huomiota. Se on äärettömän tärkeää, koska ei mikään työkalu aikaisemmin ole antanut sellaista mahdollisuutta. Kaikkein tärkein pointti siinä on se, että meillä on kaikki materiaalit, presentaatiot yhdellä tavalla toimitettavissa. Ei tarvitse enää liitetiedostojen kanssa häslätä. Ja sitten tietysti se, että aina sähköpostiin kun kilahtaa notifikaatio siitä, kun asiakas avaa tämän linkin, niin tiedetään ainakin, että viesti on mennyt perille.